Moskovalaisessa tavaratalossa kauppa käy, vaikka elintarvikkeiden hinnat nousevat. Monet asiakkaat kuitenkin harkitsevat tarkasti, mitä ostavat. Цены поднимаются, потому что каждый день, когда заходишь в магазин, цены выше и выше. Но тут ничего не поделаешь. Все равно мы можем что-то купить, что хотелось, когда есть скидки какие-то определенные. В общем-то, пока уровень сильно не упал, потребление, к которому мы привыкли. Moskovassa järjestetään parhaillaan Venäjän Davosiksi kutsuttu talousseminaari, jossa päättäjät ja taloustieteilijät etsivät keinoja maan talouden elvyttämiseksi. Toistaiseksi Venäjä aikoo selvitä maltillisilla leikkauksilla. Будем выходить в Государственную Думу с сокращением на 10% всех расходов, за исключением оборонных расходов. Так было принято у нас решение. Venäjällä uskotaan, että öljyn maailmanmarkkinahinta kääntyy lähivuosina nousuun. Valtion varat riittävät 3 vuodeksi, jos öljyn hinta pysyy ennallaan. Myös länsimaiden asettamat pakotteet vaikeuttavat venäläisyritysten toimintaa, mutta Venäjän johto pitää pakotteita väliaikaisina. Барели, санкции. Это все приходящее. Asiantuntijat kehottavat Venäjää käyttämään kriisin hyväkseen ja viimein uudistamaan maan taloutta. Talousoppineet kun eivät usko, että edes öljyn hinnan nousu helpottaisi maan tilannetta tuntuvasti. Если цена на нефть восстановится на уровне 90 долларов, то мы будем иметь все равно нулевые, там 0, плюс 1% экономического роста. Нам нужна структурная перестройка экономики. А вот о ней мы, к сожалению, мало говорим. Kulutusjuhlat ovat ohi ja taantuma kirpaisee Venäjääkin. Vuodenvaihteen pitkät lomat moni venäläinen vietti kotonaan ja hallitus yritti pitää huolta siitä, että kansalla on hauskaa. Ja votkan hinta ei ole täällä Venäjällä noussut, koska presidentti on asettanut juomalle hintakaton. Arvostelijat sanovat, että presidentti yrittää tällä tempulla vain turvata kansan suosionsa.